Monesko päivä nyt on? 12. 12 päivä, keskiviikko. Nyt on se preppiviikko 11. Äskeiset noi treenipätkät, niin ne oli tiistailta eli eiliseltä. Joo, kyllä. Vähän meinaa pää hakata tyhjää, mutta se kuuluu asiaan, se kuuluu asiaan. Joillekin se kuuluu ympäri vuoden, jolle se kuuluu pelkästään prepille. En tiedä kumpaan kastiin mä kuulun, mutta toiseen niistä. Mut nyt ollaan tosiaan Porissa ja en oo yksin täällä. Juman kautta vaimoke tuli moikkaamaan mua. Mahtava juttu. Ei oo vaimo. On se joskus. Hieno sali toi Power-tiimi. Jos niin kun jossain tunnet itses niin kun olos heikohkoks, niin tuolla. Se on niin kun se on tämmönen voimailusali. Silleen nostalgista treenat tommosessa paikassa, kun mähän oon aloittanut voimailusalilla. Mutta toi on sitten taas niinku next level siitä, että kun tuolta voimamiestohuu ja muuta. Et oli silleen hauska, että siellä näkyy niin sanotusti tuttuja, ei niinku itelle, et en tuntenut entuudestaan, mutta kun somea seuraan kovasti, niin Laineen Markus ja Grönmanin Jiri, terveisiä vaan jos video eksytte kattoon, että jätkät tuli siinä sitten turiseen niitä näitä. Ne oli ihan kiva, että ihmettelivät, että mitä Tampereen mies tekee Porissa, mutta työreissullahan täällä ollaan. Mut joo, nyt on tosiaan huilipäivä tänään ja huomenna pitäisi taas jumppa mennä tekemään. Kuvailen siitä sitten taas jotakin pätkää ja katsotaan menkö Power-tiimille vai menkö jollekin muulle salille, että sen aika näyttää. Mutta tehdään tämmönen testipätkä. Mä oon aika kovasti litkinyt noita sokerittomia juomia tässä prepillä, että energiajuomat on tullut hyvinkin tutuksi. Ja nyt Pepsi Maxin joku uutuus. Odotukset ei ole ihan kauhean korkealta joku sitrus, mutta kun se on uusi ja sitä ei ole maistanut, niin se pitää maistaa. Ja kun mä maistan tän, niin teidän ei välttämättä tarvitse. En osaa sanoa. Ihan niinku normi Pepsi Maxi käytännössä. Ei tästä kyllä mikään sitrus oikein paista. Haluatko sä maistaa? Veikeän väristä ainakin. Tää maistuu myös enemmänkin, että täällä olisi kirsikkaa. Ei tää nyt normipepsiltä maistu. Niin no, oli mikä oli. Kyllä tää ihan hyvä on. En välttämättä ne osta jatkossa joka kerta, mutta jos ne ostan, niin kyllä mä sen nyt juon kuitenkin. Että. Mut joo, jatketaan ja seuraavat klipit on varmaan sitten sieltä jumpalta ja sitten sen jälkeen hakataan vähän nahkaa mustetta. Ja termos.
16. kesäkuuta. Ehkä. No joka tapauksessa sunnuntai, samainen viikko, missä tässä nyt on kuvattu, että preppiviikko 11 naulataan nyt pakettiin. Tälle videolle piti tulla tatskajuttuja. Ei tullut. Perjantaina piti olla tosiaan leima-aika ja tatskaja laittoi yöllä viestin, että poika tuli kipeäksi. Pitää siirtää. No, ei kai siinä. Sitten siirretään. Mutta saatiin niinkin nopealle aikataululle siirrettyä se, että hän sanoi, että hän siirtää yhden toisen asiakkaan ajan eteenpäin, niin jos pääset maanantaina, niin tehdään se sitten silloin. Joku kommentoikin, että onko siinä mitään järkeä, että kun on niin kuin kilpaileva kehorakentaja ja on jonkinlaisia tavoitteita kuitenkin, että viedä sitä erottuvuutta sitten pois, niin eihän siinä oo. Ja sen takia itse on aika tarkkaan just miettinyt noita paikkoja, että mihin sitä kuvaa tulee sitten nakutettua. Ja tämäkin paikka, mihin tämä seuraava nyt tulee, niin ei niin kuin lajin kannalta tuu miinuspisteitä jakeleen ihan mahdottomia. Ja ne on vaan semmonen juttu ne niin kuin tatskat, että itse dikkaan tosi paljon. Se on semmonen, kun mä näen ihmisen, jolla on tatuointeja, niin mun katse kiinnittyy siihen. Mä vaan katson, että mitä kuvaa sieltä löytyy. Ja ne on niin kuin, kaikilla on jotain omia mielenkiinnon kohteita, mistä nyt tykkää. Joku voi katsoa jonkun autoa esimerkiksi vaikka sillä, että wow, vitsi, toi oli hieno. Ja joku voi katsoa vaikka jonkun, että jollain on viimeisen päälle siisti tukka tai hieno kello kädessä tai hienosti laitettu parta, ihan mitä tahansa. Liittyy se sitten ulkonäköön tai materiaan tai niin kuin mihin vaan. Mulla ne tatskat on semmonen, että on niistä niin kuin kovasti digannut. Ja jos ei nyt olisi mitään tavoitteita lajin parissa, että en uskoisi, että tuun ikinä mitään tässä saavuttaa, niin olisi huomattavasti enemmän, niin kuin huomattavasti enemmän mustetta iholla. Mutta vielä kun niitä tavoitteita tosiaan on, niin ei viitti ihan joka paikkaa tuhria niin sanotusti. Et kyllähän ne nyt, jos huippu on, niin pärjää musteenkin kanssa siellä lavalla, mutta se on kuitenkin aina miinusta ja se ei ainakaan niinku edesauta asiaa yhtään. Mut joo, aika rankka viikko ollut siis kokonaisuudessaan. Eilen aamupaino kävi jopa 108,3, kunhan se oli. Rupee olemaan niin tyhjä ukko, että ei tolku häivää, mutta niinhän se saa ollakin, että ei siinä. Keskiarvollisesti paino oli tällä viikolla 110 jotain. Et melkein olisikohan noin 2 kiloa tipahtanut viime viikon keskiarvosta, mikä on aika kova tahti tässä vaiheessa, kun kunto on melko lailla rapsakkaa. En ole tänne sitä näyttänyt ja niin kuin joskus tuolla ennen preppiä, kun mä sanoin, että ihan puhdasta kondisvideo kuvataan sitten kun tulee tietty tilaajamäärä täyteen, niin sitä nyt ei varmaan tässä saavuteta, mutta kyllä me nyt sitä sitten varmaan joudutaan kuvailemaan, tai ei jouduta, mutta haluan sen dokumentoida sitten, kun noi ensimmäiset kisat tulee nytten. Niihin on peräti 5 viikkoa vaan aikaa, että Hämeenlinna regionalista starttaillaan kisakausi ja sen pitäisi aika hyvä sen kondiksen olla jo siellä. Te ketkä mua Instagramissa seuraatte, niin siellä nyt on vähän tarinan puolella näkynytkin, että miltä se äijä näyttää, posehousut tai bokserit jalassa. Että jos et ole Instagramissa painanut tilaa, siellä on muuten seuraajat, niin jos et ole seurannut, niin kannattaa seurata. Sinne saattaa joskus tulla jotain, mitä täällä ei välttämättä näy. Ja sitten päinvastoin. Mut joo, sunnuntai tosiaan kello on nyt 8, on 5 aikaa ja herännyt. On tossa aamulenkin käynyt tempasee ja söin aamupalan äsken ja jalkajumppa olisi tänään. En siitä nyt tähän kuvaa. Starttailen ton preppiviikko 12 kuvaamisen sitten huomenissa. Ja
siihen tulee sitten taas jonkunlaista treeniä sieltä sun täältä. Sieltä sun täältä. Ja mielenkiintoinen juttu tänään. Sunnuntaina tosiaan 2 aikaan niin Sireenin Maikki pamahtaa tänne meikäläisen residenssiin ja kuvataan podcasti. Mutta se podcasti nyt ehkä saattaa tulla ennen tätä videoa. En tiedä kuinka nopeasti Mike sen sitten julkaisee, mutta semmonen kuvaillaan tänään. Ja tää viikko tosiaan meni tuolla Porissa, että siinä oli pari treeniä tuli tehtyä siinä Power-tiimillä ja se mikä pitää mainita tästä viikosta niin oli kyllä mahtava niin kun viikko siinä mielessä, että sain noin kaikki aamulenkit niin tehdä hyvässä seurassa, että terkkuja vaan Matti, kun katsot videon kuitenkin. On tässä nyt onnistunut jollain ihmeellä löytämään melko lailla, voisin sanoa jo näinkin lyhyessä ajassa, että hyvän ystävän itselleni, että niin samahenkinen, että jotenkin se podaus vaan yhdistää ihmisiä kyllä kummasti, että ei tarvinnut aamulenkkejä väännellä yksin, vaan on saanut arkena niin jokaisena aamulle tällä viikolla niin kaverin niitä painamaan. Mut ei siinä, pistetään tää filmi pakettiin ja te tiedätte mitä pitää tehdä. Kommentoitte, se vaikuttaa jotenkin YouTuben algoritmiin. Tilatkaa kanava, jos haluatte pysyä mukana näissä videoissa. Ja painakaa peukalo ylöspäin. Mä en tiedä mihin se vaikuttaa, että sen peukalon painaa ylöspäin. Joihinkin videoihin tulee tosi paljon tykkäyksiä enemmän kuin toisiin ja jotkut ihmiset laittaa jotain ihme tykkäystavoitteita videoille, mutta tässä ei ole mitään tykkäystavoitetta ja ei ole mitään sen isompaa tavoitetta muutenkaan. Mutta kommentoikaa pirusti, se vaikuttaa ilmeisesti aika lailla. Ei muuta kuin ensi kertaa mä rupean tätä videoa tässä nyt vähän editoimaan. Ja en muuten itse asiassa tiedä, oliko eri lailla, huomasiko sitä edellistä videoa. Mä editoin sen tuolla puhelimella. Ainoa mitä mä joudun tekemään siihen tietokoneella, niin laittaa musiikkia taustalle, kun tekijänoikeussyistä, niin tuolla editointiohjelmalla, kun me nyt laittaa musiikkia siihen, niin sehän ei YouTubelle kelvannut. Niin muuten sain puhelimella sen tehtyä. Ja jos tääkin onnistuisi nyt puhelimella tehtynä, niin näihin pystyisi ehkä vähän enemmän yrittää laittaa sisältöä, kun se on hirveä työmaa. Kun mä en tiedä siis, mulla on iPhone nykyään, niin kuin se on ehkä käynyt ilmi, niin miten sen saa helpoiten iPhoneista siirrettyä tämmöiselle Windows-koneelle noita tiedostoja, kun mulla menee sille, mä siirrän ne ensin OneDriveen, lataan sinne, siinä menee oman aikansa, sitten mä lataan ne OneDrivesta tietokoneelle, siinä menee oma aikansa, ja se on turhauttavaa. Mutta nyt kun mä tajusin, että tällä puhelimella pystyy editoimaan niitä, niin ehkä se saa mua sitten vähän laajakirjoisemmin koittaa kuvata pitkin viikkoa. Mutta en lätise enempää, ettei tähän nyt veny, kun niin ette jaksa kuitenkaan pitkiä videoita katsoa. Täytyisi yrittää muutenkin ehkä vähän supistaa niitä, mutta ensi kertaa.